Miesten superpesistä pelattiin jälleen Tampereella Manse PP ja Pattien urheilijat. Meillä pelinjohtajan haastattelussa Juhani Lehtimäki ja Perttu Westersund. Perttu, aloitetaan Pattien otteista. Tuloksellisesti peli repsahti, Manse sai vähän ketsuppipulloa auki, mutta miten muuten näkisit, että saitte pelin esimerkiksi niin lähdön otteluun? No, hyvän mallinen startti siinä oli, että saattiin vähän ahistettuakin ehkä siinä vastustajia ja takainen kesti hyvin, oltiin siinä hereillä, mutta sitten tosiaan sen verran laadukasta sisäpeliä pystyvät siinä esittämään, että se kun saivat sieltä sitten onnistumisia, niin sen jälkeen rupesi tulemaan rumputuleella, että ei oltu tänään kyllä niin kuin lähelläkään voittoa, eikä olekin sitä jaksovoittoa missään vaiheessa. Ja vaikka ei oteta vastustajalta mitään pois, niin ihan ei voi olla tyytyväinen omankaan pelisuoritukseen siinä, että vähän semmoinen osittain anteeksi pyytelevää, ja se ei täällä tässä ympäristössä tätä vastustajia vastaan, niin se ei todellakaan tule toimimaan, kun pitäisi olla rohkea ja yllätyksellinen ja pystyä pelaamaan nimenomaan, että miten sitä pesistä pelataan, niin tänään ei siinä onnistuttu, mutta saatiin kyllä hyvä oppitunti, että nyt on 2 vuotta tässä opiskeltu täällä, niin jospa sitten vuoden päästä olisi jo sitten opit vähän takaraivossa. Niin sitä ei voi kiistää, että teillä on siinä kokeneita pelimiehiä, mutta meillä on nuoria miehiä kuitenkin vielä superpesistasolla kantamassa jo vastuurooleissa. No joo, kyllä sekin on totta, mutta se on sitä, mitä on tietty, ja siinä koko ajan niin kuin opiskellaan ja marinoiduttaa. Tänään saatiin varmasti semmoisia jälkiä, mitkä jää tuonne oppiin, että ne pitää sitten muistaa, että niitä enää sitten toisteta tai sitten kopioidaan siltä parhaat palat. Me voidaan jatkaa sen jälkeen. Kiitos Perttu näistä kommenteista Juhanin kanssa. Teillä oli alla erittäinkin nihkeä kärkiottelu Vimpelissä. Siellä oli kelikin vielä sellainen. Tänään oli sitä aika lailla iloisempaa pesäpalloa, mutta missä te tänään mielestä se onnistuitte, että tuo taululla oli noinkin reippaat lukemat? Joo, erilainen peli kuin siellä Vimpelissä tiistaina. Sekin oli mun mielestä aika laadukas peli kokonaisuutena. Ihan sen ensimmäisen jakson alkua lukuun ottamatta, niin pelattiin hyvin, pelattiin mun mielestä rauhallisesti ja laadukasta sisäpeliä, että se oli niinku onnistumisia, onnistuneita lyöntiä, rauhallista, hyvää tilanteen rakentelua ja sitä kautta siellä sitten tuli niinku se aina lisää niitä onnistumisia, niin kuin Perttu tuossa sanoi, että pitää olla siihen tyytyväinen, että joskus on tässä ennemminkin sanonut, että sit kun on paikka, niin siitä ollaan tyytyväisiä ja kyllä tuossa niinku paljon oli sisäpelissä niitä juttuja. Inhottavasti pyrkivät pelaamaan ja taktiikka tuli heiltä selväksi ja oli ehkä vähän sellainen kuin ajateltiinkin, mutta saatiin sitten sinne muutama hyvä vapauttava niitti ja sitten tuli sitten enemmänkin juoksuja. Niin tähän peliin tyytyväinen ja sitten vähän katseita jo kohta seuraaviin. No, otetaan sen verran katsetta sinne seuraavaan. Kempeleen Kiri tulee tänne sunnuntaina ja siinä on erittäin laadukas vastustaja myös heittämässä tiukan haasteen. Kyllä, tietysti Pattiokin on pelannut tässä viime pelit, tarkkaan niitä katsottiin, niin erittäin hyvää pesäpalloa sekin. Mutta tulee niin kuin laadukas sisäpelijoukkue, että varmaan nimiä kun katsoo, niin ihan siellä sarjan niin kuin porukkoja siinä sisäpelissä ja kova vaade tulee olemaan, että siinä pärjätään. Mutta sitä varten täällä ollaan ja sitä niin kuin tehdään, että syksyä varten saadaan noita tiukkoja peliä ja nautitaan sitä hetkestä. Että kyllä hyvät odotukset ja kihelmöinnit on siihen Kempeleen peliin. Kyllä, runkosarjan loppu lähenee ja se tarkoittaa sitä, että isoja pelejä pelataan koko ajan ja Pesis kanssa kiittää. Kiitos herroille tästä ja kohti seuraavia otteluita. Kiitos paljon. Kiitos.